päivä. Perjantai-päivä tässä ja kiire viikko ollut. Ei oo kerennyt kuvaille tapahtumia kuulkaa ollenkaan. Piti hakea puukuorma tuossa. Se meni sivuun, kun Scanian jatkopuomin letkut räjähti sieltä sisältä ihan iteksi. Oli ne kyllä kuluneet ja rispaantuneet, kun aina tehdään 20 senttiä pitempiä letkuja, mitä tarvitsee, niin se alle räjähtänäkö hieroutuu siellä. Nyt tehtiin sen, mitä sitten kone alkuperäisesti on. Hajin letkut ja sitten valamettiin, kun kaikki muut tiesi, että siellä valametin sisällä ja siellä tuolla ja täällä, niin on pistokkeita. Varmasti kun niinku oletettaa, että ne on, jos jossakin on, mutta minun valametti kun Englantin vientimalli, niin siellä ei ole sitä kolminapaista pistoketta, ei missään. Niin minä joutuin tekemään toisen teijon ja nyt sitten teen vielä toisen ja katsotaan tuossa, mennään siuntiin jo sitten. Lapset on siellä pihan nurmikoita ajamassa. No niin, perjantai jatkuu siuntiossa ja Martta on jo pyörinyt nurmikossa ja siellä kesätyö lapsemme pyrryttää ja nurmikkoa. Kauheesti se on kasvanut kyllä mitään sattuu. Me ruvetaan Miken kanssa, mitkä on tuolla nutturina, niin katsotaan kohta. Joo, kävi taas huono tuuri tosiaan, niin meni sivusuun puunouto, mutta ei se mitään. Tämä on tämmöistä tämä vuosi. On mulla tosiaan yksi nuppilasti sitten hakeminen tuossa. Pitää katsoa, jos huomenna aamulla tuu vähän aikaisemmin. Niin tuohon noin laitetaan uudet letkut ja se pitää työntää sinne. Se kestää. Sitten hitsataan tuohon semmonen suojarauta näin. No niin, nyt on sielläkin uudet letkut ja uusi suojarauta. Tiesin minä, että se tulee se päivä, kun nämä pitää. Ei kuulu karmeen näköiset letkut. Ne oli niinku spiikkisika ollut ne. Kuoriutunut se nahka pois. Kerta kaikki. Eipä ollut ihmekkä, että oli basa. No onneksi itseksiin särky tuossa. Tai viimeisen osuman otti viimeisellä kerralla, kun vein puomia sisse. Niin, joku semmonen. Pikkuhiljaa ne saa tilkittyä, mutta harmi, että menee reissuja ohi, mutta ei se mitään. Elämä jatkuu ja ne muuten menee asiat yleensä menee niin kuin ne menee. Ja sille ei voi mitään sitten. Myöhän sitä sen verran puuta tänä vuonna, kun sitä on, ja eikä harmitella. Varmasti työtä on kuitenkin. Eilen tuossa kävi haastattelussa yksi kaveri, katsotaan päästäänkö innostumaan puolin ja toisin, niin tähän toista työntekijää sitten. Meillä on tuossa salainen projekti menossa, iso juttu valmistumassa tuossa. Ensi viikolla kun on pielavelä, niin ehkä seuraavalla viikolla päästään testaamaan, mikä saa se ihan tässä valmiiksi. Ihan kohta. Mutta se ensin sitä testattaa ja siihen on nuo tyyppihyväksyntämerkinnät haussa ja mallisuoja. Patentteja ei kannata hakkea, mutta mallisuoja tiettyihin juttuihin selvityksessä ja semmoista niin. Niin eka testattaa ja sitten käytetään tuolla pulverimaalaamossa ja sitten vasta esitellään. Eli se voi mennä heinäkuun loppupuolelle tai ensi vuoteen. No niin, perjantai alkaa kääntyä siihen malliin, että kohta on valmista. Minähän kerran silloin laitoin nämä perävaunun mittaan laittanut, kun tämä nosturin valot laiton. Mutta kun nyt tuli tämä perävaunu, niin se tarvii toisen pistokkeen. Ja tuolla on kolme pistokketta yhteensä, mutta on kaksi ylimmäistä, niin se jouttiin nyt siirtää tämän pistoke siihen ylempään, niin siellä olikin väärinpäin vähän niin kuin johot. Nyt me saattiin, että se katki ja katkaisijasta syttyy tuolla valot tai sitten erikseen saa sitten tuohon nosturiin täältä. Ja juttiin tavallaan hyppäyttää, koska tuossa ylimmässä pistorasiassa ei ollut kolme johtoa ja alimmassa on sitten kuin paljon liekkää tähän perävaunua varten, niin sen takia jouttiin niinku hoksatta, kun niin jouttiin muljauttaa sitä paikkaa ympäriinsä, mutta että nuo valot ei sitten ajassa toimi, mutta silloin perävaunun perässä. Ja niistä ei tarvitse toimiakaan. Ja sitten ne voi siirtää tuonne alas, jos ei ole perävaunun perässä.
Ja jos on ja vitalla maa. Saatko sä Mikke tämän jo, tämän lukituksen? Saa. Lyödä vaan sitä leveämmäksi tai reikää ketjua. Niin. Turpaan lyö sitä ketjua. Niin, siihen voi vaikka tai sitten tuota, hitsaa tuolta semmoisen ison prikan. Iso pyöriä. Joo, eipä tässä mitään. Pitää ruveta laittaa nuo nuoriso ajoutuun pihaan ja teki hirvittävän siivoukseen sille niin tuota pajuja. Kyllä ne pajut on villejä, kun ne kasvaa vuodessa 8 metriä. Eikö on mahdottomia. Niin vie ruohonleikkuri pois sitten täältä mennessä. Ja tuohon, no tuohon pitää ottaa pois tuosta. Tää katsoo, missä täällä on martat ja vehkeet. Nyt semmonen tietoksi, niin tuota... Noita Timko 250 mikkihitsejä piti tulla tänään, mutta... Niitä tulee ehkä... Ne ehkä tulee sitten maanantaina. Mutta näytinkö mä tämän, niin tuota... Katsokaapa puutukkuri verkkokaupan sivulla 4 kappaletta tuli tämmöstä polttomoottorilla olevaa tämmöstä pitkusta sätkytintä. Meneekö se 52-senttinen vai... Vai mikä puu, vai 60-senttinen, mutta 8 tonni polttomoottorilla renkaat on siinä. Omilla renkailla liikuteltava. Tämmönen olisi mahtava tuonne mökille, mutta jos kerkeetä ostaa pois ne, niin ostakaa sitten. Minä voin harkita. Onhan mulla noita koneita, kun metrisen kone on tuossa. Tämä on kätevä. Tämä on muuten tosi kätevä vehe. Eikä ole, no ei ole puutukkurilla paha hintainen sekkään. No niin.